Ja hyvää sunnuntai huomenta. Kello on 5:10 aamulla. Ollaan Lempäälä Ideaparkin takapihalla. Otto on ajamassa tänne. Ja nyt se alkaa sitten se reissu kohti Ruotsia. Elikkä meillä lähtee 10 aikaa aamulla lautta Naantalista. Ja 9 menee sitten jo toi lähtöselvitys kiinni, niin pitää lähteä ajeleen tästä hyvissä ajoin, ettei suottaa kiirus sitten siellä sataman päädyssä, että kerätään hyvin laivaa. Sprinteri on täällä ruksuttamassa ja se on nyt pakkailtu valmiiksi, eli tästä jos käydään katsomassa, niin siellä on jo mun tavaraa. Tänne on vähän varusteltu siinä roskista kiinni. Sitten on jääkaapin lisäksi meillä on tuolla toinen tommonen mini-jääkaappi kautta natka kylmälaukku, mitkä nyt haluaa sanoa. Siellä on vähän kuvaustavaraa, läppäriä, vaatteita. Tänne on laitettu peti valmiiksi, eli siellä on peitot, tyydyt, muut. Siinä on vähän sähkögrilliä mukaan ja tuolla on ikkunapeitteitä ja näin poispäin. Ja sitten takaosaan kun mennään, niin täältä löytyy sitten vielä parit pyörät ja siinä roikkuu kypärä ja tuolla on vähän varusteita ja sitten tuolla perällä niin roikkuu vaihtorenkaita ja yksi varatakakiekko ja sitten on pyörähuoltotelinettä telttakatosta tuohon auton sivulle ja tuolla perällä laatikoissa on sitten vielä pyöränpesuvehkeitä sekä pyörähuoltovälineitä, niin jospa näillä sitten päästäs reissu heittämään ja tultais toimeen. Äsken tuli Lempäälässä niin paljon vettä ja oli semmonen ukkoskuuro, että en oo varmaan 10 vuoteen nähnyt. Tosta kun kotoa ajoin tähän Ideaparkille, niin matkalla oli puita kaatunut ja oksia lentänyt puista ynnä muuta. Et ihan järkyttävä salamointiukkonen ja vesisade oli sen kovunen kyllä, sanotaan tommosen 20 minuuttia, että en muista milloin olisi noin paljon tullut vettä. Et sillä vähän omakin lähtö viivästyi tosta kotoa tähän Ideaparkille, kun koirat tietysti säikähti sitä ukkosta niin paljon, niin jäin sitten rouvan kanssa hetkeksi siinä pitelee ukkosta ja lähin vasta sitten kun se pikkusen laantui. Niin oli sit kivempi rouvan jäädä koirien kanssa sinne kotosalle. Mutta mä tuun kuvaileen tältä päivältä matkalta vähän klippejä. Näette, että minkälaista on lähteä tommosella sprinterillä lautalla Järvsööhön ja pistetään tossa vielä liveä kohta puhelimella pyörimään, niin pääsee sitten kattoo, että onko siellä aamuvirkkuja, jotka tulis liveen seuraksi. Mut hei, tervetuloa mukaan Järvsöön ja Åren reissulle. Täällä mennään ja ruvetaan olemaan Naantalissa ja täällä on livet päällä. Pidetään pikku aamulive tässä ja nyt on auennut jo lähtöselvitys tuossa satamassa ja ajellaan tuohon lähtöselvityskopille ja sit ei muuta kuin laivaa ja kohti Ruotsia. 10 tosiaan lähtee laiva ja sitten 5 maissa pitäisi olla Ruottinmaalla ja siitä työnnetään sitten 350 kilometriä Järvsööhön. Semmonen on tämän päivän agenda. Katsotaan, jos kuvataan laivalta jotakin. Nonni, auto on lautassa ja nyt ollaan täällä hissiä venailemassa. Lähdetään katselemaan mitä löytyy paatista. Sitten kohti Ruotsia. No niin, täällä saa hyvää harjoitusta siihen, kun
Jotenkin vieläkin julkisella paikalla kuvaaminen hävettää, mutta otetaan ne reenin kannalta. Ei ollut yhtään tiedosta, minkälaisia nämä paatit on, kun ei ole tämmöisillä tultu ikinä käytyä, mutta nämä on ihan siistejä, ihan semmosia kuin oikeastaan normaalit muutkin risteilypaatit. Kyllä kai täällä saa ajan kulumaan siihen 5 saakka, mutta täällä on ihan peliluolaa ja ravintolaa ja kaikin puolin siistin näköinen paatti. Katsotaan mitä täältä löytyy. Täällä alkaa olla laivamatka puolessa välissä ja ihan semmosena vinkkinä sinne katsojille, niin suosittelen ottaa yöjunan kun yölaivan ja hyttipaikan, että saa nukkua tämän reissun. Tää on aika pitkä, kun ei ole mitään tekemistä, niin olla täällä ja lojua vähän niin kuin täällä sohvilla vai odottaa tätä matkaa. Eli tää on semmonen 7-8 tuntia, kun tää nyt on kaiken kaikkiaan, niin tää on oikeesti aika puuduttavaa istua täällä. Mutta keli on komea. Ja eipä se auta, istutaan pois vaan. Niin päästään sitten perille ja sitten ottaa vielä se 4 tunnin ajomatka tuohon Järvsöön, mutta kyllähän se siinä menee. Sitten on tämmönen nopea 11-tuntinen laivamatka takana ja nyt päästään autokannelle. Sitten olisi vielä vajaa 4-tuntinen Järvsöön ja sitten ei muuta kuin leiriä pystyy ja nukkumaan. Jossain kaupassa on vielä poikettava tässä matkalla, mutta kunhan nyt päästään ensin laivasta ulos ja liikkeelle, niin se on taas eteenpäin. Ja lähdetään etsiä auto. Sitten on auto löydetty. Otto asettuu tuonne tahakseen ja laittaa Netflixiä tulille ja mä hyppään sitten kuskin paikalle. Täällä on vaikka minkä näköistä pitkät jonot. Paljon täällä on kulkijoita, mutta hyvähän se vaan, että pääsee kulkemaan. Oi! Kylläpä tuntuu sprinterin penkki hyvältä tuo laiva jakkaron jälkeen. Oi taivas. Sitten otellaan vaan, että laiva kolahtaa maihin ja annetaan lupaa ajaa ulos, niin taas homma etenee. No niin, sitä päästiin laivasta ulos ja nyt ollaan ajamassa kohti Järvsöötä. Täällä pyörii livet parhaillaan siellä luurilla, ei varmaan näy tästä kyllä mitään. Ja keli täällä on ihan mielettömän upea. 22 näyttää nyt auton mittari ja aurinko paistaa, niin ei ainakaan keleistä voi valitella. Nyt koitetaan vielä löytää joku hyvä ruokakauppa, mistä sit saadaan vähän safkaa käytyä ja illalla leiri pystyy ja pikkusen ruokaa nassuu ja sit hyvät yöunet, niin huomenna jaksaa ekan ajopäivän vetää sitten nätisti läpi. Lämmintä tulee ja lämmintä tulee piisaamaan, mutta nautitaan ja otetaan ilo irti lomaviikosta täällä Ruotsissa. Mutta katsotaan kun päästään tonne lähemmäs, että minkälainen leiri saadaan kasaan ja voi olla, että kuvailenko tästä, ainakin pysäytään varmaan jossain kaupassa, niin katsotaan kuvailenko siitä vielä jotakin, mutta täällä matka taittuu rattaisesti kohta Järvsöötä. Samalla tämmöstä multitaskingia. Laitan tosta teidätkin kattoon, niin on upeen näköistä. Upeen näköistä on maisema.
No niin, sitä ollaan vihdoin ja viimein. Täällä ajetaan Järsön kylän läpi parhaillaan. Tuolla vasemmalla on Nyppylä sitten odottamassa meitä huomisesta. Nyt lähdetään etsiin meidän leirintäaluepaikka ja täällä on Sipulla grilliä ja muuta. Aika sympaattinen pien kylä näyttäisi oleva. Mut katsotaan missä meidän leirintäalue on ja lähdetään vetää leiri pystyyn, niin päästään joskus nukkumaankin. Katsotaan kohta kun ruvetaan laittaa leiriä pystyyn. Ui! Se alkaisi olla iltahämärä ja täällä on nyt leiri kasassa. Vähän täällä on hämärää, mutta koitetaan tuosta kuvata. Siinä on 3x3 metriä telttakatos ja parit retkiakkarat ja pyörähuoltotelineet laitettu. Ja sit kun mennään kattoo auton sisäosia, niin täällä on vähän on tavaraa siellä täällä ja tuolla on vähän lämmöneristeitä laitettu ja siellä on sitten punkka valmiina. Melkoinen päivä. Kyllä nyt tän jälkeen niin huomisesta nauttii, kun ei tarvi mitään muuta tehdä kuin vaan ajaa. Mutta me täällä hiljennetään pikkuhiljaa iltapuulle, juo yhdet oluet ja sen jälkeen nukkumaan ja aamulla aikaiseen ylös ja ruvetaan valmistautumaan parkkipäivään. Ei mitään. Kiitos kun katsoit video. Nähdään seuraavassa videossa. Se on moi.